Tervetuloa Kalimatiaksen webinaariin. Nimeni on Anne Bondarev ja toimin tässä webinaarissa vetäjänä ja mukanani täällä on Teres Söderman, joka on Kalimatiaksen perustaja, hallituksen puheenjohtaja ja hän kertoo lyhyesti yrityksen matkasta yhdeksi johtavista yrityksistä kieli- ja viestintäkoulutusalalla. Kalimatias täyttää tänä vuonna 20 vuotta. Tällä hetkellä Kalimatiaksen operatiivinen vastuu on liiketoiminnan johtajalla Jaana Maripulla, joka on johtanut Kalimatiasta vuodesta 2011. Mistä sitten kaikki sai alkunsa ja mitkä tapahtumat ovat jääneet vuosien varrella mieleen, Teres? Kalimatias on tarjonnut kieli- ja viestintävalmennusta ympäri Suomea jo 20 vuotta ja autamme organisaatioita menestymään kansainvälisillä markkinoilla. Ja sen lisäksi järjestämme myös kotoutumis- ja suomen kielen koulutusta maahanmuuttajille ja yrityksen julkiselle sektorille suunnattua koulutusta. Ja Kalimatias on myös 3. vuotta Kauppalehden menestyjä ja kasvuyrityksiä ja kuuluu Suomen vahvimpien joukkoon. Mutta mistä kaikki sai alkunsa, kysyit, niin Kalimatiaksen lähtökohtana on se, että koulutusten tulee olla viestinnällistä, eli lähtee työelämän käytännön viestintätilanteista, ja jota asiakkaan hyöty on maksimaalinen. Ja tässä nyt on kuva, joka mun mielestä kuvaa tätä yhteishenkeä ja yhdessä tavoitteisiin. Eli mikä on sitten tärkeää meidän toiminnasta nimenomaan, että käytetään kieltä ja opitaan puhumaan ja käyttämään vierasta kieltä. Ja aloitimme vuonna 1996 Käpylässä Onnenpuiston laidalla. Ja tässä on kuva nyt meidän ensimmäisestä toimistosta. Anteeksi, sijaitsiko ensimmäinen toimisto Jeepissä vai? Niin, no näin voisi uskoa. Niin, no tämä oli varmaan semmoinen temppu, että meillä oli tämmöinen auto, jonka ostimme yhdeltä asiakkaalta ja sinne laitettiin sitten Kalimatiaksen logo. Mutta toimisto oli kyllä siinä keltaisessa talossa, joka näkyy Jeepin takana. Niin, mieleeni tuli tässä, että kun yleensä sanotaan, että yritykset alkavat autotallista, niin tässä on kuitenkin auto ollut jo aika merkittävässä osassa. Joo, näin varmasti oli osittain jo. Joo, ja sitten toimintamme kehittyi, eli lähdemme 2 hengen firmasta ja liikevaihto sitten rupesi kasvamaan. Tässä on vähän esitteitä alkuvuosilta. Eli Suomi oli vuonna 1995 liittynyt EU-hun ja Suomessa opiskeltiin paljon englantia, ruotsia, myös Venäjä ja Ranska, jonkin verran suomeakin. Ja organisaatiossa panostettiin paljon henkilökunnan suullisen kielitaidon kehittämiseen. Täällä on hyvin näissä vanhoissa esitteissä The Best Language Courses in Helsinki, että se on ollut se tavoite jo silloin aika korkealla ja siellä se on pysynytkin. Kyllä, näin voidaan sanoa. Rimaa korkealla heti alusta lähtien. Ja sitten toiminnan kasvaessa Kalimatias muutti huvilaympäristöön Leppävaaraan ja Leppävaaran IT-keskuksen tuntumaan 2000-luvun alussa. Ja Nordealta me eli Kalimatiaksen omistajat ostimme 3 100 vuotta vanhaa ränsystynyttä suojeltua huvilaa ja remontoimme niistä toimistot Kalimatiakselle IT-yritysten ympäröimänä. Ja tässä kuvassa näkyy, että yhdestä talosta löytyy vanha lehti, eli Helsingin Sanomat vuodelta 1952, missä oli ilmoitus kielioppimisesta, eli kehotettiin suomalaisia opiskelemaan englantia, koska sinä vuonna järjestettiin Helsingissä olympialaiset.
Eli perustus on jo silloin luotu tälle yritykselle. No, niin, silloin siitä se on ehkä lähtenyt. Ja yritys sitten kehittyi pikkuhiljaa ja vuonna 2003 niin, oli suuri käänne, kun saimme uusia isoja pitkäaikaisia asiakkaita, kuten muun muassa eduskunnan, ja otimme käyttöön myös verkkopohjaisen hallintajärjestelmän koulutuksen hallinnointiin ja laadun seurantaan. Ja järjestimme taloissa asiakastilaisuuksia, kouluttajatapaamisia ja erilaisia tapahtumia. Täällä näkyy nyt näköjään Huvilan terassilla henkilökuntaa, niin mahtaako olla samoja kouluttajia vielä nykyään? No osittain on samoja kouluttajia, että jotkut ovat olleet melkein alusta lähtien meillä kouluttajina ja uusia on tullut joukkoon tietenkin yrityksen kasvaessa. Ja vuonna 2008 saimme asiakkaaksemme Euroopan kemikaaliviraston, joka oli avannut toimiston Helsinkiin edellisenä vuonna. Ja tässä kuvassa niin opiskellaan Galianet asiakasportaalin käyttöä. Ja meillä oli tullut uusia tuotteita, teemakoulutuksia ja erilaisia kulttuurivalmennuksia kansainvälisille markkinoille suuntaaville yrityksille. Järjestimme myös Pohjola Nordenin yritysverkostolle seminaarin. Ja tässä näkyy yhdistelmä vanhasta kulttuurista ja sitten uusi moderni IT-ympäristö. Ja siinä vaiheessa niin tuli Sukistopedian koulutus myös mukaan valikoimiin. Eli Sukistopedia on bulgarilaisen lääkärin Lotsanovin kehittämä nopean oppimisen kommunikatiivinen menetelmä. Ja siinä käytetään paljon pelejä ja simuloituja työtilanteita. Tämä kuva on kouluttajan koulutustilaisuudesta. Sitten ilmeisesti ollaan siirrytty Helsingin keskustaan. Eli ollaan tultu sitten tänne Annankadulle vasemmanpuoleisessa kuvassa ja siinä yhteydessä hän alkoi myös suomen kielen kouluttaminen ja kotoutumiskoulutus maahanmuuttajille. Pitääkö paikkansa? Kyllä, näin on. Ja Galimatiaksen liiketoiminnan johtaja Jana Maripuu aloitti silloin vuonna 2011 ja hän vastaa Galimatiaksen operatiivisesta toiminnasta ja siitä seurasi sitten nopea kasvu. Eli aloitimme yrityskoulutuksen ohessa kotoutumiskoulutusta sekä Helsingin Annankadulla että Espoossa ja myös uravalmennuksia. Ja miten tämä oikeanpuoleinen rakennus oli siinä edellisessä kuvassa vielä, niin mikäs rakennus se on? No se on merikortteli, johon muutimme vuonna 2015, tämä iso korttelitalo. Eli siinä vuonna olimme tulleet Helsingissä ykkössijalle kotoutumiskoulutuksen järjestäjien joukossa ja korkeimmilla laatupisteillä. Ja se edellytti sen, että me tarvitsimme jälleen isoimmat koulutustilat. Ja päätimme muuttaa merikortteliin, missä oli toiminut Nokia ja Kone joskus aikoinaan. Ja saimme isot koulutustilat ja luokista jopa merinäköalaa. Näissä kuvissa sitten varmastikin niin kuvat puhuvat puolestaan, että on paljon avaruutta ja väljyyttä tiloissa ja on todella modernit ja täyttää tämmöiselle oppilaitokselle vaaditut kriteerit. Eli meillähän on päivittäin useita satoja opiskelijoita, jolloin kaikki mukavasti mahtuvat näissä merikorttelin tiloissa sitten olemaan. Joo, oppimisympäristö on aika mukava tässä. Miten tässä kuvassa sitten kiireitä riittää, niin mitä siinä on
on meneillään. Ilmeisesti muutto on saatu juuri ohi. Näin taitaa olla joo, että paljon on tapahtunut vuosien varrella ja muistamme toki kyllä myös juhlia yhdessä. Ja tässä on kuvat joulujuhlista. No niin, iloisia ilmeitä ja aika paljon on henkilökuntaakin näissä kuvissa sitten näkynyt. Miten tämä henkilökunnan määrä, että alkuvaiheessa aloititte silloin kahdestaan tämän perustamisen yhteydessä, mutta miten sitten tämä henkilöstön kasvu on tässä yrityksen kasvun myötä edennyt? Kyllä näin on, että meillä on kokoaikaisia kouluttajia lähes 30. Ja sitten on tietysti freelancereita tarpeen mukaan. Joo. Aina silloin tällöin kuulee puhuttavan tästä, että mitä sana Galimatias tarkoittaa, että asiakkaatkin välillä kysyvät, että mistä tämä nimi tulee, niin kerrotko edes vähän, että mikä vaikutti tämän nimen valintaan aikoinaan? No sanotaan näin, että sana Galimatias tulee latinasta ja kreikasta ja matia tarkoittaa tieto-oppiminen ja Galimatias tarkoittaa mitätöntä puhetta eli nonsens. Eli leikkimielisesti valittiin tämä sana, koska silloin 90-luvun lopussa oli hyvin tärkeää uskaltaa puhua. Eli Suomessa opiskeltiin paljon myös small talkia, että miten rupatellaan eri kielellä. Se ei ole aina niin helppoa. Ei se taida vielä tänä päivänäkään olla. niin, siinä on omat haasteensa kyllä. Joo, hyvä. Sitten on vielä yksi tämmöinen askel tämän merikorttelin jälkeen 2015, niin vielä on tässä 20 vuoden aikana yhdet tilat avattu ja mitäs niistä voisitte edes kertoa? Niin keväällä 2016 avattiin tilat Turussa. Järjestämme myös sielläkin nykyään kotoutumiskoulutusta maahanmuuttajille ja myös ympäri Suomea järjestämme koulutusta tarpeen mukaan esimerkiksi yrityksille ja julkiselle sektorille. Joo. Sitten tässä on mielenkiintoisia kuvia, että siinä ollaan nyt sitten lattialla ja kouluttajan ympärillä istuu opiskelijoita. Mitäs tästä oppimismenetelmästä osaat sanoa? Niin no, tässä voidaan palata siihen sukkistopediseen opiskeluun vielä, että käytämme sitten tarpeen mukaan myös suggestopediaa koulutuksessamme, muun muassa maahanmuuttajakoulutuksessa eli kotoutumiskoulutuksessa, mutta myös muille organisaatioille. Eli oppiminen saa olla myös hauskaa. Tässä kehitetään viestinnällisiä kommunikatiivisia valmiuksia ja olemme kehittäneet myös oman suomenkielisen suggestopedisen aineiston aikuisille eri taitotasoille. Ja vieressä kuvassa niin opiskellaan IT-taitoja ja työhakua. Joo. Sitten yksi merkittävä asia myös tässä koulutusmenetelmissä on tämä Galimatiaksen käyttämä suomalainen OnEdu-oppimisympäristö. Eli sehän on tämmöinen pilvipalvelu, hyvin helppokäyttöinen portaali, ja sen avullahan voidaan käyttää sitten sekä etäopetuksessa sitä hyödyksi videoneuvottelujen kautta, tai sitten yleensä näitä koulutuksia voidaan viedä sinne ympäristöön, jolloin kaikki materiaalit ovat sitten ajasta ja paikasta riippumatta opiskelijoiden saatavilla. Eikö näin ole? Näin on, että nykyään voidaan myös opiskella somea hyödyntäen. Sitten meillä on tässä seuraava kuva ja mitäs tästä voitaisiin sanoa, eli maahanmuuttajien koulutusta. Tämä on tilannekuva meidän tiloista, missä järjestämme kotoutumiskoulutusta. Eli täältä voi näyttää sitten Helsingissä ja Turussa. Ja sen lisäksi tämä monikulttuurisuus tulee mukaan näissä myös meidän yritysvalmennuksissa Aasian, Kiinan suuntaville yrityksille.
Ja sitten näitä webinaareja ja avoimia koulutuksia järjestetään myös. Kyllä vaan. Tässä sitten on jonkun verran näitä logoja kerättynä, että Kalimattiaksellahan on asiakkaita kaikilta aloilta ja sekä julkinen sektori että yrityssektori on edustettuna ja monet ovat ollut asiakkainamme jo yli 10 vuotta, eli pitkiä asiakassuhteita. Teemme yhteistyötä eduskunnan kanssa muun muassa monen vuoden takaa ja lisäksi on erilaisia yhteistyökumppaneita ulkomailla ja näin, niin tässä nyt on nähtävissä muutamia asiakkaitamme. Sitten jos vielä katsotaan tätä seuraavaa myös kohtuullisen iloista kuvaa, eli tämä kuvahan on meidän keväiseltä kehityspäivältä tai ihan alkukesästä, eli iloista tekemisen meininkiä siinä kuvassa hyvin näkyy, niin mikä nyt sitten mahtaa olla tämä Kalimattiaksen menestyksen avain? No ensin tietenkin että erinomaisen henkilökunnan ja ammattitaitoisten kouluttajan ohessa sanoisin, että ajan hermoilla pysyminen ja markkinoiden tarpeiden ennakointi. Että nykyään kaikilla on aika kortilla, että on tärkeää jopa parin tunnin tietoiskussa oppia mahdollisimman paljon. Ja olemme yrittäneet pysyä mukana ja myös edelläkävijänä. No miten sitten, on ihan pakko kysyä, että miten tästä eteenpäin, että 20 vuotta on kuitenkin merkittävä vuosimäärä ja yritys on kasvanut ja on koko ajan vielä kasvava, niin miten Teres näet, että miten tästä eteenpäin, mitä sä näet siellä tulevaisuudessa Kalimattiaksen osalta? No, kilpailu on tietenkin erittäin kova, että meidän tulee pysyä kärjessä tarjoamalla ratkaisuja, ennakoimalla ja vastaamalla markkinoiden tarpeisiin ja mullistuksiin. Että niitä on jatkuvasti. Ja tarkoituksena on laajentua. Ja voidaan ehkä todeta, että englannin kielen taito pelkästään ei enää työmarkkinoilla riitä, vaan tarvitaan myös muita kieliä, kuten esimerkiksi Kiinaa, Venäjää ja Espanjaa ja Portugalia, jotka ovat myös suuria maailmankieliä. Ja sitten on tärkeää myös, että maahanmuuttajat oppivat suomea ja pääsevät nopeasti työelämään. Ja näin on todettu myös Elinkeinoelämän keskusliiton EK:n koulutus- ja henkilöstötiedustelussa vuodelta 2014, että uusia kieliä tarvitaan myös mukaan. Ja voidaan ehkä sanoa näin, että kuten filosofi Wittgenstein on aikoinaan sanonut, että kieleni rajat ovat maailmani rajat. Se on erinomainen lausahdus ja oikeastaan aika hyvä lopetus tälle webinaarille. Eli kiitoksia osallistumisesta ja onnea ja menestystä Kalimattiakselle tuleville 20 uudelle vuodelle. Näin toivotaan, kiitos. Oliko se vähän